No niin, eli 5 ilmassa legendaarista Stardroppia kaupassa. Ja nyt avataan ne. Aloitetaan tästä. Ja miten sieltä tulee? Boom! Hypercharge Spikelle. Okei. Seuraava. Tähtivoima Karlille. Seuraava. Colt. Hyvä skin. Näytti parhaimpi skinejä Coltille. Nice. Se on hyvä. Joo, mitäs sitten? Tähtivoima Mikolle. Ja viimeinen on Nitalle, tää on se snorkkeliskini. Tää on ihan hyvä. Pitää mennä vielä toiselle käyttäjälle avaa. No niin, nyt ollaan toiselle käyttäjälle ja täälläkin on nää 5 Stardroppia, niin amputaan tästä näin. Eka, mikä tulee. Boom! Coltille komea Colt. Mikä voice crack? Komea Colt skini. Sitten tulee Pennylle skini. Aika paljon skinei. Sitten tulee Frankin se luolamies. Miten täällä tulee enää paljon skinei, what? Sitten seuraavaksi tulee Hypercharge Tikille. Okei. Sitten tulee boom. Karlille 4 skiniä. No ei siinä. Ja käydään vetää tästä vielä 1 peli. Mä otan mä otan täältä tyypiksi. Tuolta. Eniten pokaaleja. Otan vaikka Surgen tosta. No niin sit lähtee. Mennään täältä ylös. Etti QB. Siellä on Poco. Poco kuolee aika nopea kyllä. Mä otan käyttää mun superin siihen, mä saan vaan ton lisää leveliä. Mä käytän ton. Jos tässä näin kubet. No ilmanen kube tuolta. On täällä Primo. Epä on päällä. Ja tässä gadgetti. Se on tuolla ylhäällä. Jos se saa damagea tai mä vähän siihen kyllä aika paljon. Primo on lovi. Se jätti ulti tohon. Ei siinä. Mä oon tästä vielä tää kube. No tää. Täällä on Frank. Täällä ylhäällä on Chuck. Frank ultaa. Se ei hakkaa mua enää. Mä en tiedä miksi. Niin tuolla on Bull. Frankki kuoli. Chuck kuoli. On nyt tiedä 4 surke. Mennään vaan tappaa se Bullu täältä nopea. Se on aika ilmanen, sillä on 1 kuutio. Joo, tuolta. Ja se oli siinä. Ja otetaan vielä tästä nää 2 Stardroppia vielä kun on täältä näin. Harvinainen ja harvinainen.